Kas noin. Ja rauha on maassa. Aika palata tärkeämpien asioiden pariin. Rauha? Kenen rauha? Hääditte meidät kaupungeistamme erämaahan. Luulitteko meidän jäävän sinne? Voi hiisiä, elävät menneessä. Ei nyt kinata siitä, kuka hyökkäsi ensin minnekin. No, mistä nämä aseet tulevat? Gandahar teki aseet. Ja missähän olisi tämä Gandahar? En kerro. Tuo pelottaa. Mutta Gandahar on kauhu. Ryder, ajatuksia? No jos tunnen hiidet, ja tunnen kyllä, se ei pidä ahtaista tiloista. Jonkin ajan kuluttua se kertoo kaiken, mitä haluamme. Mitä? Victor! Tule käymään kotonani, tohtori. Näkemiin. Minä jään päällikön luo vähän kuulustelemaan. Mene, hae siskon poikani takaisin.